Ja, meikäläinen ees ja tervetuloa. Elikkäs tervetuloa matsin pariin. Pelaillaan tosissaan Hunger Gamesia, jos joku ei vielä heti tajunnut mapista nimeltä Wild West. Eli me pelaillaan mapissa Wild West Mindplexissa ja oh crazy, you got some kills, boy. Joo, eli tervetuloa. Jos tykkäät tätä päivän videosta, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt, koska joulun jälkeen muutama viikko tai päivä tai mitä ikinä onkaan nekin, niin tulee semmoista kivaa nimeltä uusi kone ja videot tulee olla paljon laadukkaampia, mikki ei vaihu mihinkään, mutta enemmän mulla on huolta tosta FPS:stä kuin mun mikrofonista. Mun mikrofoni on ihan siedettävän kuulonen jopa, et sille jopa pärjää, mutta niinku joo, please don't kill me, koska mulla on huono kone vielä. Mut joo, mä katsoin jotain i36100 siihen. Sille oisinpa palikka ja mulla ois i77700K ja GTX 1080. Eikä ees tekis tiukkaa striimata Minecraftia, koska saan 800 FPS Forgella. Triggered. Joo. Sellaista. Oi saakeli. Anteeksi yskimisestäni. Toivottavasti ei haitanut ketään, tai kenenkään korvat ei kuollut. Saattoi kuolla, mutta en kyllä maksa korvauksia, jos haluat uutta Minecraft-videoa. Eli parempi menettää korvat, kun katsoo huonolaatuisia videoita. Okei, tuossa ei ole mitään järkeä, ehkä mä oon hiljaa. Pitäisikö mun leikkailla niitä kohtia mun videoista teidän mielessä, jos mä sanon tai jotain sellaista, ja sit mä oon hiljaa. Sitä ei kyllä tuu kovin usein tapahtuu, ei siitä huolta, mutta mä en nyt yhtä tykkää mennä tänne. Silleen, kattokaa mä FPS, on 28 tällä hetkellä. Mennään vielä tänne päin, 22, 21, 20, 18, 16, 14. Droppas yli 10, että me päästään vähän tänne huudelle. Nyt katsoo tänne päin, vaikka niin 23. Vitsi, mä en tykkää yhtä ollut kyllä täällä. Droppaa FPS niin paljon. Oh god. Mut hei, mä saatiin tällaista. Tää on parempaa tavaraa, ja sit muuta se, että toi päälle se on hienompi. Ja oikeastaan me ollaan ready to go to mid, koska me mennään midiin tällä kertaa vähän enchanttailemaan. Paitsi tuolla on ihminen. Oh crazy, on 86 levelinen. Varmaan joku ränkkikin vielä, niin ei ihme, et se osas taktikoida sen alun, et se sai niin monta tappua. Tai taktikoida, laittaa semmosen kivan jutun siihen nimeltä TYNY! Vitsi, mä luulin, että toi nousi niinku tosta blokilta tonne blokille, ja sit mä oon oh god, nice! Ja sitten se ei noussukaan, ja sit mä oon oh my god, se saa muuhun hittiin, koska mä oon saanut siihen loputtoman kombon. Niin se olisi kuollut, jos se olisi noussut siihen blokille, mutta ei se sitä halunnutkaan. Dude, what happened? What's... mä en ihan ymmärrä. No, mennään tosissaan midiin ja katsotaan sit, missä on supply. Supply drop. Voisi olla ihan kiinnostava ottaa ja... Mä ajattelin, että mä teen jonkun koneen kasausvideon teille sitten jossain vaiheessa, kun se kone on mahdollista kasata, kun mulla ei niitä osiikaan. Syödä soppaja. Kombot. Ah! Sanoi hän chattiin, joka minulle kuoli. Se otti aika pahasti muuta oikeasti turpaa just. Kelatkaa, multa otetaan turpaa. Siitä vähän 21 arvia ja sitten bovi. 35 blokkia tänne päin, ihminen kuulemma sanoo. Kompassi! Okei, ehkä me ei lähetä ton perään nyt, koska se ei varmaan ole kovin haastava tappa, koska se ei nyt oikein tajunnut käyttää aivoja. Eikä niinku tääkään.
Mä en kyllä yhtään tykkää tästä, koska mulla on suplillakin. Jos jotkut ei tiedä vielä, niin mulla tapahtuu silleen, että mulla droppaa FPS johonkin 10, kun supli tulee. Noni. Tätä on crazy. Rekka taas. Mun bovilla ja nuolilla ja... Tää ei kyllä kovin hyvä väistele arroveita. Mä oon vielä aika huono bovaakin, niin... Tästä on tottunut vaan hyvin pelaajia. En tiedä. Mut sopaa kovasti turpaa meikäläiseltä, kun mä bovaan sitä. Correct. Supplus dealer. 80 levelinä. Tapoinsa. Who made you mad? Okei, se on 1v1 tällä kertaa. Claim down. Se on calm down. Dude, it's calm down. Not claim down. Kato, kato. Tricks, tricks, tricks. Kesän lapsi kunnon. Se söi soppa. Tähän osaa pelata. Voi kakka. Se ei ollut hyvä idea pelille. Tää oli, mut... Ei. Ei se ollut hyvä idea pelille. Koska ne hyvä idea pelille. Paitsi aina. Mikä Katniss? Katniss. GG. Joo, kiitti kun katsoit tätä videoa. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos ette ole sitä tosissaan vielä tehnyt. Me nähdään joskus seuraavassa varmaan videossa, joten se olisi siihen asti vaan. Ciao.